Tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Kotiutuslyöntikisan jälkeen Kitee tänään 1-2 vahvempi. Aloitetaan Kiteen pelinjohtaja Sami Purmosen kommenteilla illan pelistä. No joo, vaikea peli oli meille, että tulos tietysti tyydyttää, että kahteen pisteeseen pitää olla tyytyväinen. Että mun mielestä Kiri pelasi kyllä sisällä erittäin hyvin että, ja ulkona myös, että Taneli sotki meidän peliä paljon ja sai paljon semmosia syöttöjä aikaa, että kaari huuti ja eteni ja edennyt ja välillä lyötiin niitä. Ja kyllä Kiri oli tänään hyvä. Varsinkin tuo Matikka ja muuta niin löi kyllä hyvin palloa väliin tuossa. Että vaikea työ piti tehdä, mutta tulos tyydyttää. Kiitos. Mennään sitten Kirin puolelle. Timo Rautiaisen kommentteihin. Ootko samaa mieltä kuin mitä tuossa sanoi vastustajan pelinjohtaja, että Kiri oli tänään hyvä? No parempi kuin pitkään aikaa. Kyllä meillä on mahdollisuudet voittaa tänään oli, mutta pikkusen se toisen jakso jossain vaiheessa, niin meidän peli lopahti ja kaveri kyllä tuli rutiinilla ohi ja ihan ei riittänyt. Superissa vielä pinna ja kaveri vaan kampas, mutta ei mitään. Tappio tuli ja se kyllä kovasti sylettää taas, mutta positiivisia asioita pelissä tänään oli, jos jotain haluaa niitä miettiä. Niin kuitenkin sarja kärkipään joukkue oli vastassa ja ihan täysillä taistettiin voitosta. Antoiko se uskoa? No me ollaan pelattu Vimpeliä vastaan kotona ja Sotkamo on vieraissa ja sitten on menty sitten noita Tyvipää meidän kanssa pelaavia joukkoja. Että kaikkien kanssa me ollaan ihan yhtä lailla pelattu tasaisesti, että eihän meillä niin, miten se nyt sanoisi. Ilmeisesti antaa, mutta kyllä se uusi peli tulee aika nopeasti. Mutta kyllä me kaikkien kanssa vähän pelataan siinä samalla tuolta viivalla pelataan. On sitten huippuporukka tai sitten vähän heikompi. Kiitos. Mennään sitten Kiteen puolelle jälleen. Ykköspalkittu Toni Laakso. Minkälainen oli peli sun mielestä tämä? No, aika nihkeä oli meidän osalta. Että ei saatu sisällä mitään aikaa. Ja ulkopeli nyt oli se antaa meille mahdollisuuden voittaa, tai siis tänään kyllä ulkona oltiin huonompia kuin aikoihin, mutta ei päästetty silti kuin 5 juoksua. Että tuolla tasolla, kun se pysyy tuo päästettyjen juoksujen, niin aina voidaan voittaa. Ja nyt kun tultiin viimeisessä vuodessa vastaan, niin sytyttiin 8. vuodessa, niin sinut. Onneksi voitit. Kiitos. Otetaan vielä Kirin ykköspalkittu Jaakko Heikkiseltä myöskin kommentit ottelusta. No, oltiin kyllä parempia varmaan tänään, mutta eka jakso, siinä me saatiin ensin eka jakson lopussa sitten tarvittavat pinnat, että saatiin sen itselle, mutta toisella jaksolla sitä nyt siinä jakson alkupuolella saa jo muutama pinna, että tehtyä, että tässä on tapettua sen peli, että sitten viimeisessä niin itselle pari hyvää lyöntiä ja sitten ehkä oli liikaa se 3 juoksua sinne toisella jaksolla. Ja Superissa niin luulin kyllä, että pinna olisi riittänyt, mutta ei riittänyt sitä. Kiitos. Onko lehdistöllä kysyttävää? Jos ei, lehdistötilaisuus on päättynyt. Turvallista kotimatkaa Kiteelle. Seuraava kotimatsi Kirille yli huomenna tiistaina Joensuun silloin vastassa.